bussi minne vain. Huomenta, Emma. Huomenta, Naomi. Mikä päivä on? No, koska menemme koristreeneihin, varmaan tiistai. Tai keskiviikko, tai torstai, tai perjantai. Liityttyämme tiimiin emme ole mitään muuta kuin treenanneet. Jos koris ei olisi lempilajini, lintsaisin. Hei, se on hyvä idea. Miksei? Lintsausko? Onko? Joo! Yhden treenin välinjääminen ei haittaa. Pidetään vapaata ja mennään villiin jännään seikkailuun. Treenataan tosi kovaa huomenna. Mutta emme suunnitelle tätä. Nimenomaan! Noustaan eri bussiin ja mennään sinne, mihin se viekään. Oh, bussi tulee. Mutta en näe mikään. Otan vain lasini. Ei, älä! Noustaan kyytiin ja ajetaan sinne, missä seikkailu odottaa. Olkoon. Minä olen valmis olemaan spontaani. Miten mahtavaa! Minähän me menemme? Mitä jos tämä on kaukoliikennebussi? Voimme joutua kauas Hard Lake Citystä. Nimenomaan! Saatamme päätyä Heartland-vuorille ja kiivetä Kaikuvuorelle! En ole koskaan vuorikiipeillyt. En minäkään, mutta nyt ehkä pääsemme. Tai päädymme taivassillalle ja hyppätään bungee-hyppy. Se olisi kuin lentäisi. Tai sitten ihmisjojo. Mikä voisi olla kivaa? Mutta entä jos tämä bussi ei menekään taivassillalle? Improvisoidaan. Ehkä me päädymme Zorbiin. Kuule, olisi kiva tietää, miltä hamsterista tuntuu. Entä jos päädymme rantaan? Sitten voimme surffata! Jee, pääsisin sanomaan viileet tyrskyt. Tai ajetaan pikaveneellä! Tulen merisairaaksi. Voisimmeko lentää? Ilman muuta! Jipi ja jei! Päätepysäkki! Perillä! Liikkuu, tytöt! Sitten vipinää! Koripallotreeneissä. Menimme samalla bussilla. No, mehän sanoimme menevämme minne bussi vie. Koripallo on kai sitten kohtalomme. Seikkailu alkakoon!